Seuraavaksi me laitetaan tämä hauenpötikkä tähän. Tässä on niinku toinen hauefileerasvideo. Tällainen siis saatiin tällä ikilottapyrstöisellä tällaisella jerkillä. Ja sellaisella jerkkimäisellä. Mä en tiedä onko se nyt virallisesti ottaen jerkki, mutta vähän se ollut. Moi. Nyt aloitetaan sisäelinten tää. Tää on puukko tuolta. Filetti. Tuolta. Mutta te kidutatte sitä kallaa. Joka on läskikala kyllä. Tuohon rakon kohdalle pysähyttää ja tälleen. No sehän on jo aukastu jo, mutta silleen kunnolla. Varmistetaan, että kaikki jänteet täältä nyt vasta meni poikki. Noin. No, sitten sisäelimet pois. Kylmä kala, kun on kylmä vesi tähän aikaan. Yhdentoista aikaan niin paljon tätä sääskeä täällä, että suosittelen sisällä filerointia. Elimet kanttii poistaa sitten siellä paikan päällä. Sen takia. Me saan tuo ilmarakko pois. Hankala. Tappakko poistaa. Voi poistaa sitä filleistä itsestään. Tätä ilmarakkoa ei siis tosiaan pakko poistaa ja heitän tätä kurkkua kunnolla auki, että tulee kaikki loppuutkin veret pois, kun siinä on sydän tuossa kohdalla. No, se on vähän nämä. Joo. Senkin voi jättää paikalleen. No nyt. Se on sellainen homma. Että tästä tunnustetaan kohtaa. Nyt leikataan tästä. Täältä puolella. Ja sitten tästä läppä laitetaan alle ja niin kuin mä sanoin, paljon tarkempi file kuin ei aiemmin, silloin viimeksi. Paljon vähän. Paljon tätä. Ja tuolta. Noin. Täällä meni vähän tilakanava.
filtrointia, niin tällä tavalla ne putsaat vielä, niin isoimmat osat vedestä ainakin kannattaa pukata pois. Ja tässä meillä on fillet nyt. Näistä vaan ruodot pois. Ja näin. Koska tää on kuvattu puhelimella aika GoProlla. Tässä on ne meidän aiemmat fileet. Oikeastaan toiseksi ne katiskavideon fileet. Ja en muista mitkä nää oli. Niin, nää oli ne videot. Se viimeinen viistä, että ei kalaa pääse. Noin. Sitten perkkeet tonne. Tää niinku multa päälle niin ei haise. Niin sen läpi.